heti kun saadaan tuo kallo pysymään tuossa pyytähinnät numero 22 ja kun kuulumaan vahvistaa tuon aloituskoukkuun ja palauttaa, niin siellä on noinkin numero 15 vaihdella. Näin siirto on ottaa ilmastotyyn numero 5, mutta ensimmäinen yritys kyllä jäädä edettävää ja näyttää menevän neljän laitavirkkeen systeemiin. Näin siellä heitetään numero 5, Charles Gray, joka... Siihen, että se on
viime tunnille. Onneksi mitään pahempaa ei tapahtu. Joten tästä lähtee Ruustassa ensimmäinen hyökkäysyritys tässä hyökkäysvuorossa. Siellä ei jätetty pelirakentajalla. Näin siellä löytyy ensimmäinen. Jälleen siellä on tavoitteessa, kun kaveri on kuulettava kaudella. Ja näin siinä lisäpisteyritys, jota yritti potkaista Lauri Pehulehtonen, ei onnistunut. Ruustaksessa viime vuonna pelannut potkaisemassa näyttää seuraavana numero 28 Tuomas Nurmi. Näin siinä tuollainen räkäpotku, joka menee tuonne syvälle valvarenssin alueelle. Siinä voi olla myös tilanteena se, että se on niin sanottu onside-potku, koska sen jälkeen aloituspotku on. Kärskäri vaan se on, mikä lähtee suoraan. Hyvä! Näin siinä. Näin siinä päätetään juosta, mutta hieman eteenpäin siellä takohaimassa Martti. Jatketaan vasta perjantaa.
Ja näin siellä pallo rähmätään, eli se tippuu. Ja jälleen juostaan.
mutta ei maaliin asti. Neljäs yritys. Katsotaan nyt mitä sieltä on tulossa. Sieltä on tossa. Ja näin sinne se menee. Tilanne on 3-6. Ja tämäkin pitää. Ruskettiin nopea kiittoi Kaari Pallon kanssa numero 5, Kaari Pallon.
saattavissa olevansa vaan. Näin se oikeampikin voi olla sitten pelaaja, mutta ei tule vielä
siellä tavoitellaan jälleen numero 8. Oulu Kriisi, 8.6 ja 9 maalla. Thank you.
Tällä kertaa palloa on mitä numero 1. Hyvä rikkoa! Vuonna vielä hieman menistöön kentälle. Yrittää tuolla 45.
Tuli Oulukkinen vastaan, niin kun Rukkinenkin haluaa kiittämään jo sen jälkeen hyvin sitä elämänsä on kiittävä. Ja niin, että potkua maali
Saksassa, mitä katsoin Saksassa, niin Lufthansa oli. Niin mitä Lufthansa oli? Joo, sieltä loppui. Heittäytyminen tuonne maalialueelle oli hieman turha ja tarpeeton, joten siitä tuossa aloituspotkun jälkeen. Mutta maalia sitä ei kuitenkaan poissoteta, joten tilanne on 21-26. Ja näin siellä. Ja. Thank you.
Efe-evanaisen puolelle ruskasti joukkueelle, joten siis tullaan takapakkeamme urakalla, kun on yritys ja uusi aika paljon. Yeah.
Päätetään pelata. Ja siellä haettiin numero. Ja näin siellä jälleen matala poppu, joka ottaa myös 12 pistettä, eli käytännössä tuo tarkoittaa kahta maalia. Tippuu Kevin Kotsalle, joka yrittää ruokata sinne.
mutta katsotaan mitä siellä. Yeah. Go!
Ei, ei epäonnistuu. Otettiin